Joensuussa Mikko ja Jari ovat ryhtyneet pitämään puhallusratsia. Ilta, puhalluskoet, siihen voi. Kiitos. Joo, kiitoksia. Mä oon kunnossa. Kiitos. Partio on löytänyt ratsia paikan, missä on puhaltajien sijaan enemmän nimiöitä. Jäätävää määrä ötökki. Mitäpä sitä isänmaan puolesta tekisi? No niinpä. Tää pikku liikkeessä pysyy koko ajan. Niin. Aika paljon tähän meni ihan päähonkia, että itikat vei voiton poliisista. Ihan älytöntä tää. Vittu kun sormien väliin tulee. Mm. Ei tässä kohta tästä nimittäin lähettä tästä paikasta. Se on kaikki hyvin. Eikö hyvää illan jatkoa? Tämä kunnossa, kiitoksia. Yes, kaikenlaisia merkkejä tulee annettu, kun huitot. Loppu tämä lysti. Nyt ovet kiinni. Äkki. Ei. Nyt on näytöt annettu, nyt otellaan vaan kutina.